Erämiehen päiväkirja. Täällä on mahtavat näkymät, ollaan Montana Bozemanissa, Big Skyn alueella, ja Gallatin joki on paikka. Tää on ehkä 20. heitto, millä tarttu, ja yksi pieni tuli jo siinä välissä, että on tällä tapahtumia kyllä tosi hieno. On melko kylmää vettä. Kahluhousut oli paikallaan kyllä täällä, kun on 10 minuuttia varsinkin kun seisoo, niin alkaa jalkoja vähän kivistää. Tää on varmaan joku 8-9 astetta vedellä. Joo, tämä päivä alkaa pikkuhiljaa olemaan pulkassa. Matka jatkuu, etsitään mahtavia taimenpaikkoja vielä lisää ja katsellaan upeita maisemia. Gallatin joki. Hieno paikka. Reissu Gallatinjoelle ja Big Sky puistoon laittaa miehen huikomaan. Tai hiukomaan, kummin pääsen meneekin, whatever. Näillä eväillä pärjätään aika tyylikkäästi. Siinä on karmea säkillinen kaikennäköistä hyvää. Mitä sanoo Montana Misu? It's very good. Swim! Chilly. How's the water? It's pretty cold. I almost lost this one. Oh no. And I touched the bottom, definitely. Yeah. Went straight to the rocks. Yeah. Tsekatkaa mitä rakeita rupeat työntää. Aivan jäätävän kokoista settiä. Tällaisia tulee taivaan täydeltä. Aika kova meininki ja ukkonen lyö tossa päällä. Viime yönä saavuttiin tänne Great Fallsiin. Lähdettiin vähän myöhäiseen. Oltiin täällä vasta noin 2 aikaa perille. Semmoinen reilu 300 kilometrin ajo tuolta Bozemanista. Meidän piti lähteä kalaa 5 aamulla, mutta tuuli on aivan jäätävä täällä. Jos katsotaan puita, miten ne heiluu, niin tuolta näkyy. Eli täällä on 64 kilometriä tunnissa on tuulenopeus tällä hetkellä. Joten aika kovaa haipakkaa. Meillä piti mennä yhteen kalapaikkaan, jos on ollut 0,5 tunnin ajo moottoriveneen, mutta se täytyy ehdottomasti skipata. Tässä sitä ajellaan kohti kalapaikkoja. Tässä on aika Jesse here. Jessillä on vene tuolla jonkun matkan päässä. Tuossa on aivan älyttömän näköistä maisemaa tuttiin just. Tässä on vehnäpeltoja ympärillä ja äskeinen suora kesti varmaan 30 kilometriä yhteensä. Tervetuloa Erämiehen päiväkirjan matkaan. Amerikan reissussa ollaan Montanassa tällä hetkellä ja Great Falls on paikan nimi. Ja tuossa takana virtaa Missouri-jopa. Tässä on kaikennäköistä kalaa tässä Missouri-joissa tarjolla. Siellä on taimenta, kuhaa, haukea, päässiä, normaalia meidän perchia eli ahventa. Ja yksi kalamies on tällä paikalla tuolla viereen parkkerin, nukkuu autossa parasta aikaa. Keli on aika viileä, tuulee jonkun verran. Se ei haittaa yhtään, koska tämä paikka on tunnettu siitä, että täällä on tosi paljon kalkkarokäärmeitä, joten ne pysyy tällä kelillä yleensä tuolla kiven koloissa. Oh, and it's gone. Yeah? Joku pieni elukka oli kiinni, mutta karakas. What kind of fish is there? Goldeye! Goldeye! Kultasilmä elukka. Jekivissä on matoon matkassa. Ei ole yhtään taimenta saatu vielä, eikä haukea eikä kuhaa, mutta tuollaisia goldeneye-nimisiä kaloja on tullut muutamia.
jonkun sortin särkikala se on. Lärvisillä näyttää niinku piraja tai joku kielessä on hampaita ja rumanäköinen kala, mutta paikalliset kaverit ei ole niitä ainakaan vielä syötikalaksi ottanut, joten on päästetty takaisin. Erikoinen kala, drumfish, rumpukala. It was kicking more than those golden. Oh, yeah. Päivä täällä Missouriolla alkaa olla pikkuhiljaa paketissa ja ei ihan tyhjin käsin tarvinnut lähteä. Tämmönen drumfish lähti matkaan. Tää pannaan sille Gallatijoen taimenelle kaveriksi ja grillataan jossain vaiheessa reissua. Ei nuo paikalliset tuomannutkaan. Mennään katsomaan. Tossa oli joku käynyt tuossa puussa. Oli bull snake. Yeah. Beautiful thing. Wanna hold it? Probably not. We'll get him for you so you can hold him. No worries. I won't. His tail is vibrating like rattlesnakes. Yep. Yeah. Not making the same sounds though. Toi on tommonen vähän toista metriä pitkä. Tällainen liike löydettiin Great Fallsista. Tää on kyllä retkeilijän unelma, eli karkkikauppa. Tuossa on ultralightti telttoja, Nimoa ja Big Agnesta ja MSR ja muuta. Pikkuinen liike on laitettu aivan täyteen kaiken näköistä. Me tultiin vuokraamaan kajakit täältä ja lähdetään tuohon Missouriolle vähän heittää perhoja uistelemaan. Älyttömän hieno paikka. Jos joskus käytte Great Fallsissa, niin Bighorn Outdoor Specialist niminen putiikki. Oi, tänään sais kaikki rahat menemään, jos haluaisi. Cool. Hey guys, say hi to Finland. Hey, Finland. Hello. Yeah. Hello. I just wanted the guys to know that every time they come to Great Falls to come to visit the Bighorn Oh, really? Outdoor Specialist store. There you Yeah. go. Visit us. Yeah. Erämiehen päiväkirja. Rainbow trout, kirjolohi. Oh. Beautiful. Erämiehen päiväkirja. Lasketaan Missouri-jokea. Kajakkikalastus Tamineissa. Ensimmäinen 100 metriä on tultu ja ensimmäinen kirjolohi on Ryanilla kiinni. Mulla on ollut 2 kiinni. Pieniä karkutuksia myöskin. En tiedä missä on näin siistiä mennä näissä vuorten välissä. Kristallinkirkasta vettä ja mulla on sekä perhovehkeet että haspelit tuolla roikkumassa. Tää on mukavaa puuhaa. Tossa on meille illalle kokat. Oh! You got a nice one, buddy. Yeah. 800 grammanen kirre. Beautiful. Yeah. Hyvä ruokakala. Siinä on ensimmäinen kajakissa. Tällainen meininki. Mulla on tossa action-kamera, jos sitä tarvii. Ja perhovapa matkassa ja haspelit myös. Aivan jäätävän mukava meininki. Valutaan vaan näillä kajakeilla Missouri-jokeen alas ja tästä veneestä näkee suoraan 2 metriä vettä tuohon pohjaan. Siinä on nähnyt monta isoa kalaa menee. Mulla on ollut pari uistimessa kiinni, mutta ne ei ole vielä siinä pysynyt. Perhuvehkeissä ei ole tapahtunut vielä mitään.
Tää on niin mukavaa. Me menettiin mennä Glacier kansallispuistoon. Katsotaan, jos tää on liian mukavaa, niin me saatetaan pysyä tällä joella. Katsotaan. Valkohäntäpeura syö lehtiä rannasta. Ja Ryanilla on samaan aikaan kalakiini. Hi there, buddy! Matkaa 7 metriä. Veneen alla oli äsken just varmaan 1,5 kilon kirjolohi uskenteli rauhassa. Ryanilla oli just tuolla kiinni. Tuolla on oppaan kyydissä joku tyyppi perhokalalla ja countrymusiikki soi. Ollaan laskettu suurin piirtein puoliväliin meidän reissua. Pysähdyttiin lounastauolle. Vähän huoltoaseman kolmioleipää ja kalastusta. Täällä käy paljon myös turisteja kalassa, niin kuin tuolla mun takana näkyy vene. Siinä on opas ja yksi turisti heittämässä perhoa tuolla. Tuollainen reissu voi maksaa 2000 € tuon oppaan kanssa tällä joella. Tämä on yksi maailman parhaita perhokalastuspaikkoja. Mulla on paikallinen opas toi Ryan matkassa. Mentiin vaan kanoottivuokraamoon ja haettiin 2 tällaista kajakkia. Tyrkättiin ne avolava-auton takakonttiin ja hinta oli $35 päivä. Kyllä täällä pääsee niin hienosti näkemään, kun tuommoinen paikallinen kaveri oppaan, että tietää heti nämä paikat, kun se on asunut koko ikänsä täällä. Niin iso kiitos kyllä Ryanille. Not that small. Tässähän tulee ihan hehtaa hiki. Näitä on siis miljoonia. Parikymmentä kuhatärppiä ja... I did it. So guys, how's the fish shoot? Very good. Is it good? Erämiehen päiväkirja.